No niin, ja loppuu se sekoilu ja aletaan töihin. Sekoilut tänä iltana. Ei kun, nyt se vasta alkaa. Hei, Jussin sisko, kiitos heti. Mä tarviinkin vähän juomista. Tuli lämmin tanssiessa, kun kuuntelin musiikkia. Aloitetaan pienellä hörpyllä. Mä nyt en, tuleeko siellä taas niin kuin striikkinä kaikki tota, juomagerit ja seisogerit ja kaikki muutkin, mutta tota hei. Hyvää iltaa, hyvät katsojat. Kaunis sunnuntai-ilta. Jaha, mun pornovalot ei ole päällä, mutta se ei haittaa. Tota, tervetuloa katsomaan jälleen viihdyttävää jääkiekkoa. Pystyy sitten koko illan huuta kostuttaa sun. Kyllä, koste on aina parempi. Tohtoreita vastaan pelataan tänäkin iltana. ECL Pro-pelit pelattiin tohtoreita vastaan tuossa torstaina. Ja tänä iltana pelataan uudestaan eri turnauksessa tohtoreita vastaan. Vähän tämmönen hauska sattuma, että samaa joukkue tulee peräkkäisinä otteluiltoina vastaan eri liigoista, eri turnauksissa. Eli tänään Caps Gamingia tohtoreita vastaan Best of 3 ottelusarja, eli kahdesta voitosta ottelusarja katkee. Ja hyvällä tai huonolla tuurilla pelataan kaikki kolme peliä. Elikkä, niin, tiedätte mitä se tarkoittaa. Kolme peliä mahdollisesti tätä sekoilua tarjolla. Ja tänään, siis jos torstaina lähti käsistä, joku sanoi, että nyt on psykoosit tulilla, niin viime yönä 0 tuntia unta alla. Ihme, että mun silmät ees on näin auki, mutta toki siihen nyt auttaa tietynlaiset lisäravinteet, että ne pysyy auki ja ei niihin sen enempää. Keskitytään kuitenkin peliin. Tohtoreita vastaan Best of 3, Arctic voitti ne ECL Prossa torstaina 2-0. Tiukkoja pelejä, varsinkin ensimmäinen, niin sehän ratkaistiin vasta jatkoajalla. Toinen peli nyt olikin vähän sillä, että päästiin pikkusen taas pelin päälle, niskan päälle ja Jussi, ei nyt ei lähdetä tällä liian vielä. Mielenkiintoinen ilta siis siinä mielessä tulossa, koska yksi peli, just edellinen peli heitä vastaan alla, ja se oli jännittävää seurata, ja psykoosit ja kaikki, niin katsotaan mihin tää ilta menee, ihan jännityksellä. Odotan itsekin sitä, että mihinkä tunnelmaan tässä vielä päästään, mutta onneksi meillä oli hyvät musiikit tuossa lähetyksen alussa sillä, että vähän niinku reppo siellä oli semmoista hyvää mieltä ja hartiat laskevat alaspäin ja semmoinen hyvä feng shui tähän alkuun. Siitä on hyvä lähteä. Kameramies nyt on näköjään sitten taas hiukan myöhässä, että kuva ei ole vielä välittynyt tänne, eli tiedätte nyt, että jos alussa näkyy, että ottelu alkaa kello 21, niin todennäköisesti alkaa kello 21.15, eli varautukaa aina siihen, jos tulette katsoa tätä. Nyt alussa sitten höpötellään, se onkin ihan hyvä, että höpötellään, että mulla on ollut ikävä teitä kaikkia. Niin, tohtoreita vastaan, katsotaan se asetelma tietysti torstain jälkeen, niin varmasti luo tietynlaisia, mitä sanoisi. En tiedä, onko kumpikaan joukkueessa, pystyykö esimerkiksi tohtorit pelaamaan jotenkin eri tavalla meitä vastaan tänä iltana, vai jatketaanko me siitä, mihin me jäätiin toisessa pelissä tohtoreita vastaan, vai mikä meininki, niin kohtahan se selviää, kun päästään ensimmäisen ottelun pariin. Vai onko sitten taas, niin kuin meillä tässä nyt on ollut vähän sellainen tapana, että se ensimmäinen peli meillä on aina sellainen vähän semmoinen hitaanpuoleinen. Että aloitus, hei kameramiehalta tulee nyt kuva, niin kohta varmasti päästään peliinkin. Hitaanpuoleinen aloitus on ollut aina iltaa ja sitten se on siitä lähtenyt niin kuin nousukiitoon. Tiedättekö? Toivotaan, että tänäkin iltana näin tapahtuu. Tietysti mielellähän sitä kahtelisi ja nyt tässä, ui saatana. Maalitorvi on vielä kaivamatta esille, mutta mielellään sitä kahtelisi sitä nousukiitoa jo ihan ensimmäisestä sekunnasta asti. Ja enkä mä sano, siis ensimmäinen peli torstainakin, tohtori, ei nyt vielä soita sitä vitun torve. Ensimmäinen peli torstainakin tohtoreita vastaan, niin sehän alkoi hienosti, se alkoi äärimmäisen hienosti. Mutta sit se vähän hyytys se meidän vauhti. Tohtorit pääs peliin mukaan ja jouduttiin jatkoajan kautta, niin kuin varmasti muistatte, hakemaan sitten ne 2 pistettä, mitä sieltä oli tarjolla. Ja tärkeä voitto,
siinä mielessä, että jos halutaan Caps Gamingissa jatkaa, käsittääkseni, niin voitto olisi otettava. Voi tietysti joukkueen puolesta joku korjata chattiin, jos olen täysin väärässä, mutta rekordilla 3-4 taidetaan olla tällä hetkellä 3-3. Niin, let's see. Tuoltahan mä sen nopeasti toki ehkä Twitteristä voin sitten varmistaa vielä, että mikä se on se todellisuus rekordin kanssa. No enkä voikaan. Icy Boysit on kuitenkin kentällä, niin se on kaikkein tärkeintä, että Icy Boysit on kentällä ja tänä iltana pidetään hauskaa koko rahan edestä. Ja mikä meillä parasta, niin lähetyshän on täysin ilmainen, niin... Miettikää, jos tää perseellä maksaisi jotain. Miettikää, jos tää perseellä maksaisi teille jotain. Toki saa maksaa, jos haluaa. Kanavan saa aina tilata. Sillä te tuette. Sillä te viette tämän perseilyn niin kuin nextille levelille, jos kanavan tilaa. Tiedätte. Kyllähän te tiedätte. Tiedätte. Hyvä, mutta hei, meidän joukko on valmiina. Odotellaan vielä, että vastustajat saapuu tuonne aulaan, niin päästään siirtymään kentälle. Arctic vastaan. Tohtorit. Tää alkaa hyvin. Nyt ehkä alkaa niinku pikkusen paistaa ne nollan tunnin yöunet tuolta viime yöltä. Ja Tseukki on tänään maalilla. Sen mä tässä huomaan. Eli Jussin sisko, kun siellä chatissakin on, niin Jussin sisko on näköjään tänään sitten huidimassa. Ja Tseukki on meillä vuorostaan maalilla. Muuten kokoonpano pysynyt Arktilla samalla, eli hyökkäyksellä Naiko Yrjö Limpe, puolustuksen Jes Leijautti ja Atsestin kaksi. Katsotaan, mitenkä se oma pää tänään pysyy. Tekeekö meidän Jani pappa vähän omia maaleja taas? Mitenkä syötä tavoittaa? Omat? Vai tavoittaako? Ei tavoittele. Mä tavoittelen täältä nyt kyllä nyt jotain. Yritän Discordista lukea tuolta noin. Ei ole mitään tärkeää. Kiitos, hei. 3-3 statsit. Joo, 3-3 rekordilla ollaan. Ollaan 15 ja 30 liigassa. Okei. Okay. Okei. Kiitti Jussin sisko. 16. Okei. Onko se tästä, niin kuin, jos te hävitte nyt, niin onko se poikki vai mitenkä toi menee? Vai jatkuuko se niin kauan, kun onko se niin kuin samalla tavalla runkosarja kuin NHL Gamers? Miten se menee? Mä en ihan varma ollut tuosta. Mä en muista, kun siis Caps Gamingin vähän huonosti tota informaatiota silleen, että joutuu kaivelemaan sieltä niiden foorumeilta. Niin. Tässä on vissiin pari ruukosarja sunnuntai vielä. Okei, mutta siis tärkeitä voittoja siis. Jos ollaan tällä hetkellä sijalla 16 ja rekordi on 3-3, niin tarvitsisi niin kuin nappasta. Mutta mä en tiedä... No miksi mulla on sellainen muistikuva? Minä olen tästä artikkelin kyllä kirjoittanut. Minä olen tästä artikkelin meidän sivuille kirjoittanut. Mulla on sellainen muistikuva, että 16 jengiä menisi playereihin. Mutta mä en ihan sata varmaa. Voisin toki nopeasti tarkistaa, että kun nyt toi ottelu tuosta ei ole vielä lähtenyt käyntiin, niin tarkistetaan. Mennään tuonne ihan omille sivuille. Ja... Tämä on hyvä, kun itse kirjoittaa artikkelit. Ja... Mm. 32 parasta joukkoa taistelee pudotuspeleissä. Mä oon kirjoittanut siis sitä 5. joulukuuta, mutta mä nyt en tiedä sit, onko oikeasti kaikki joukkueet kuitenkin pääsemässä pudotuspeleihin. On ilmeisesti odotettu, että runkosarjassa on hiukan enemmän joukkueita kuin 30. Tästä me taidettiin kyllä Jannin kanssa keskustella jonkun lähetyksen jälkeen. Runkosarja pelataan paras 3. formaatilla, pudotuspelit paras 5. ja finaali paras 7. Se alkuperäisessä suunnitelma oli 32, mutta kun liigassa on 30 jengiä, niin onko se muuttunut? No, sitä mä en tiedä, mutta hei, joukkueet on valmiina täällä, siirrytään mekin tänne. Pienempää kamerakuvaa musta, mutta suurempaan tietysti pelistä tai pelistä ollenkaan. Nyt siirrytään jäälle, ensimmäinen ottelu, tohtoreita vastata, ensimmäisen ottelu, ensimmäinen erä on alkamassa. Ja, katsotaan, miten se tänään sitten lähtee liikenteeseen. Mä en tiedä, onko tuo mun webbikamera nyt pikkusen pienemmällä, mutta ei se varmaan haittaa. Mä ajattelin, että ei ole niin paljon tuon pelin edessä sitten. Niin paljon on pelin edessä, kun tästä sitten Arctic vastaan tohtorit ottelu lähtee käyntiin. Ensimmäinen erä
ensimmäistä ottelusta ja paras kolmesta ottelusarjaa siis pelata, eli 3 täyttä 3 erää. Yhteensä noin 1,5 tuntia, jos täydet pelataan, mutta jos Artik voittaa esimerkiksi $2, niin se on about tunti, mitä tähän menee sitten aikaa. Ja jos täällä on joku katsoja, ketä ei ole ennen ollut katsomassa virtuaalijääkiekkoa, niin. Tosiaan katkojen kanssa yksi ottelu kestää noin 1,5 tuntia, 3 erää. Jotenka ei ihan mennä samalla tavalla kuin normaalissa jääkiekossa, että yksi ottelu kestäisi aina tunnin. Se on 1,5 about siitä. Voi olla nopeampikin, jos on vähän pelikatkoa ja kaikkea semmoista, niin se voi olla nopeampikin rykässä. Mutta tästä se lähtee Artik vastaan tohtorit. Ensimmäinen erä, kiekko tippuu jäähän nyt. Ja Yrjö voittaa aloituksen, sieltä laitetaan Limpe heti, jopa sieltä laitetaan pitkin vauhtiin. Mutta Limpen vauhti katkeaa, Yrjö lähtee taistelemaan kiekosta ja Limpe pääsee kiekkoon kiinni. Pitää sitä ensimmäinen laukaus ja sisälle menee! Näinkö se taas alkaa, kun tohtorit laitetaan solmuun? Ensimmäisellä laukauksella Limpe siirtää Artikin 1-0 johtoon ja... Nyt kyllä. Yllätetään selostajakin kyllä, että ottelu alkaa heti näin. Mitä me kerätään pelata? Me kerätään pelata ehkä 2 sekuntia ottelu. Artik siirtyy 1-0 ja ensimmäinen aika lisäkin otetaan tässä vaiheessa jo otteluun. Herrekuut, mitenkä tää nyt alkaa. Tohtorit laitettu ihan solmuun meidän vaivoilla. Kyllä, tohtori taikalisa ajassa 59.20, Artik menee samassa ajassa siis johtoon, jotenka tämähän alkaa siis kiinnostavasti tämä peli ja tämä ilta. Kyllä, katsotaan kuinka tässä sitten lähtee psykoosit. Eihän tietysti, jos me tämmöisellä tällä tavalla jatketaan, niin ehditä psykooseja saada aluille ollenkaan. Siellä on jälleen Yrjö ja Limpe rakentamassa jotain. Nakke on tullut siihen apuun, sinne kiekossa taistella maalit, joka Yrjö saa kiekon haltuun, niin se on layoutilla. Layoutti laittaa Nakkeelle maalin taakse, ja Nakke yrittää siitä toisen layoutin, niin siellä on sitten Limpe on söhimässä, saa kiekon irtokiekkoon, pääsee siitä kiinni, mutta ei, sitä ei saa maali rykäistyä, ja näin sitten tohtorit lähtevät ensimmäisen vastahyökkäykseen, tulevat sieltä ja saavat laukauksen, ja kattokas, herra jumala kun lorisee saman tien myös tänne toiseen päähän. Tohtorit tulevat yhtä nopeasti melkein tasoihin, mitä me aloitetaan sitten maalilla tämä ottelu, ja nyt ollaankin sitten jälleen ihan samassa asetelmissa kuin ennen kuin kiekko tippuu ensimmäistä kertaa jää. Tohtorit tasoittavat ensimmäisen hyökkäyksen. Kummankin joukkueen eka hyökkäys ja ollaan... Herranjumala. Mitä tästä siis tulee? Yksi hyökkäys kumpaankin päätyy ja se on 1-1. Come on, boys. Come on. Tohtorit ovat jälleen rakentamassa seuraavaa hyökkäystä. Kiekko on siellä meidän... Maalin takana tällä hetkellä assistin ja siitä taistelee, saakin kiekko haltuun, siirtää Nakkeelle heti eteenpäin. Nakke laittaa laitaa pitkin sinne, Limpe lähtee luistelemaan perään. Ja Nakke ja Yrjö maalin edessä, mutta ei saa siirrettyä kiekkoa häkkiin. Ja seuraavana meillä on pitkä kiekko. Pitkän kiekon jälkeen aloitus tohtoreiden puolustusalueelle, jonka sitten tohtorit onnistuvat sieltä voittamaan. Pienen painimisen jälkeen ja tohtorit tulevat nopeasti hyökkäämään. Saavat toimitettua kiekon meidän puolustusalueelle ja pitävät sitä edelleen hallussa vaarallisesti, sillä maalin takana pomppii atsistin ja saa kiekon haltuun. Yrittää laittaa pitkin, mutta se pysähtyy ensimmäisen mailaan, vastasalama mailaan. Nyt sitten päästään liikkeelle. Limpelä kiekko toimitetaan siniviva yli, kiekko painuu sinne päätyy. Siellä on Nakke, joka saa kiekon haltuun. Pitää sitä edelleen katsoa vähän, että mihinkä omat asettu layouttiin. Atsistinen laukoo ja osuu Yrjön jalkoihin. Ai, kun oma pelaaja blokkaa kiekon, ettei se mene maalivahdille asti. Ja näin sitten tohtorit tulevat vasta hyökkäyksen. Laukaus lähtee, Tsoukki pystyy sen torjumaan. Layoutti pääsee kiekkoon kiinni, laitaa Nakkele, joka laittaa keskelle Yrjölle. Yrjö laittaa atsistinen, siirtää vaan kiekon siniviva yli, ettei olla paitsiossa. Mutta tähän kiekon siirtoon ei päästä sitten kiinni ja kiekko on keskialueella. Nyt se tulee meidän puolustusalueelle, niin layoutti pääsee kiekkoon, mutta joutuu sitä painimaan, menettää kiekon tämän painin seurauksena. Ja nyt on sitten tohtoreilta lähtee jälleen sieltä parhaiselta laukaus, mutta Tsoukki pystyy tämän kyllä torjumaan. Ilman maskia siinä tohtorit laukuvat ja Tsoukki on hereillä tällä kertaa, pystyy pitämään tilanteen yhdessä. Pelikatkon seurauksena aloitus kuitenkin jää meidän puolustusalueelle.
Ja tästä nyt Yrjölle tärkeä aloitusvoitto. Atsistinen kiekossa kiinni, kattoo vähän, että mistä se pojat lähtee nyt ryhmittymään keskeltä. Yritetään kiekkoa toimittaa eteenpäin, mutta ei onnistu. Yrjö omalla puolustalueella oikeassa laidassa. Nyt se on layoutilla keskellä. Layoutti laittaa Atsistinelle. Nakke, Atsistinen. Ja siniviivan ylikiekkoa jälleen toimitetaan. Päätyy, siihen pääsevät tohtoripuolustajat teillä ensimmäisenä, mutta sitten Yrjö pääsee irto kiekkoon. Nyt se on Nakkella. Nakke katsoo, että okei, pojat asettautukaahan sinne jonnekin. Yrjölle yritetään toimittaa siihen keskelle, mutta Yrjö ei kiekkoon osu. Layoutti siirtää jälleen maalille päin kiekkoa, mutta siihen pääsee tohtoreiden pelaajat väliin ja lähtevät vasta hyökkäyksen tulevaan, joka pystytään kuitenkin pysäyttämään ennen maalia. Ja näin lähdetään sitten peliä jälleen viemään toiseen päähän. Sieltä tullaan, mutta jälleen kiekko menetetään siniviivalla. Tohtorit tulevat vasta hyökkäyksen saman tien, mutta hyvin puolustaa nyt omaa aluetta. Sen ensimmäisen maalin jälkeen kummankin joukkueen peli on selvästi ja puolustus selvästi selkeytynyt tässä. Tuli vähän yllättäen kummallekin nuo maalit. Ja nyt on päästy pelin kiinni ja on selvästi tasaisempaa tekemistä kummaltakin joukkueelta. Hienosti. Sieltä Nakke sitten menettää, mutta hankkii siitä kuitenkin meille hankkii ylivoima. Ja näin päästään ensimmäistä ylivoimaa pelaamaan tässä ottelussa. Kun tohtoreiden hyökkää ja kampittaa Nakken siellä meidän puolustusalueella. Ja katsotaan, mitä sitten ylivoima tuoko se tulosta. Atsistinillä kiekko ei pääse laukomaan, sitten suoraan joutuu vähän vaikeuksiin hakemaan lisätila. Limpe siirtää, mutta ei siirrä maaliin. Ja näin tohtorit pääsevät purkamaan, kun pääsevät irtokiekkoon kiinni, laitaa pitkin Atsistinillä nyt vaan nopean uuteen hyökkäykseen ylivoimaan pyörittämään. Layoutti. Jai, Yrjö jää siihen vähän seisovin jaloin, eikä pääse kiekkoon kiinni, ja tohtorit pääsevät jälleen purkamaan ja selvittävät kyllä helposti tätä ylivoimaa tässä, eikä päästä nytkään sitten sieltä sinivivan yli, vaan vauhtia haetaan jälleen omalta alueelta. Layoutti yrittää tulla sitten oikealla laita pitkin, ei pääse tulemaan vapaasti. Limpelä kiekko nyt vasemmassa laidassa ja joutuu painimaan kiekosta ja menettää sen, mutta kiekko toimitetaan maali taakse. Pääseekö Nakke taistelemaan kiekosta? Yrjö pääsee. Ei saa kyllä kiekko kiinni. Layoutti kuitenkin saa kiekon. Ai. Siellä on sen verran pelaajia edessä, että ei kiekko jälleen sinne maalille asti mene. Ja näin sitten tohtorit ovat lusineet oman rangaistuksensa ja pääsevät sieltä heti vastahyökkäyksessä. Kuitenkin hienosti Layoutti puolustaa. Ei päästä kiekkoon kulla kiinni. Nakke kerää kamoja sillä jäänpinnasta. Ja nyt Layoutti saa kiekon toimitettua keskialueelle, mutta siihen se jää. Ensimmäinen erä on kohta taputeltu. Lukemat 1-1 taululla. Arctic vastaa tohtorit. Ja saavatko tohtorit vielä tästä yhden laukauksen? Ei, kun Limpe pääsee tuohon irtokiekkoon kiinni, ja näin sitten ensimmäinen erä ensimmäistä ottelusta taputeltu, ja se alkaa mielenkiintoisesti jälleen. Selvästi tohtoreita vastaan, jotenkin tämä on aina tämmöistä hirveän mutkikasta. Toki, jos olette joskus lääkärissä käyneet, niin eihän se aina helppo ole kohdata sitä tohtoria. Voisi se tohtori tietysti olla vaikka yliopistotohtori, mutta, you know. 1-1 kuitenkin lukemat ensimmäisen erän jälkeen ensimmäisessä ottelussa tilastollisesti. No aika tasasta. Tohtorit otti yhden rangaistuksen tuossa ensimmäisen erän aikana, jota me ei kyllä pystytty hirveän hyvin hyödyntämään. Siinä olisi ollut mahdollisuus mennä kyllä 2-1, jos olisi saatu vaan se ylivoima pyörimään, mutta ei sitä oikein sit saatu. Muutama laukaus sieltä saatiin, mutta nekin oli vähän sinne päin, että mopo vaatii vielä pientä käynnistelyä ennen kuin päästään kunnolla vauhtiin. Kunnolla vauhtia. Tästä päästään toiseen erään lukemissa 1-1. Arctic vastaan tohtorit, illan ensimmäinen ottelu tästä Best of 3 ottelusarjasta. Ja sieltä ollaan jälleen tulossa ja Yrjö vedetään kylmästi maihin. Ja tästä päästäänkin sitten heti toinen erä aloittavaan ylivoimalla. Missä olisi nyt tilaisuus sitten mennä 2-1? Katsotaan, lähteekö se ylivoima tällä kertaa pyörimälle. Ja otti ja Nakke laukoo muuten sisälle. Jumalauta, se kestää kuin 2 sekuntia. Ja siellä se on. Niin kuin selostaja pyytää täältä ylhäältä, niin kiekkohan laitetaan maaliin. Tulinen laukaus, joka uppoaa verkon perukoille. Meidän pojat on vähän niin kuin peräkammarin pojat. Tykätään olla tuolla verkon perukoilla, tuon kiekon kanssa. 2-1 mennään, nyt on tehokas ylivoimassa, se hyödynnetään heti. Aloituksesta saadaan kiekko siirrettyä Layoutin kautta Nakkelle ja Nakkehan tulittaa ja Nakke hienosti riistää kiekon ja sieltä kun päästään sitten seuraavaan soppaan pyörittämään Nakkea siihen Yrjölle, yritetään toimittaa keskellä, mutta Yrjö ei pääse kunnolla laukomaan ja sitten tohtorit lähtevät vastaan hyökkäykseen, joka päättyy paitsiaan. Paitsiaan seurauksena aloitus tuodaan keskialueelle ja keskialueelta sitten kun Yrjö siitä nasauttaa semmoisen näpäkän luutaisun kiekon, eipä napsautakaan. Ja näin tohtorit sieltä pääsevät, hienosti pääsee Yrjö tuohon syöttöön väliin, ja kiekko lähtee lipumaan sitten tohtoreiden päätyyn, niin sieltä kuka sen ensimmäisen saa tohtoreiden puolustaa, mutta hienosti pelaa Limpe, saa sinä häirittää, mutta ei saa kiekkoa haltuun.
tohtorit pääsevät tuomaan kiekon keskialueelle ja sieltä vippi vasempaan laitaan, johon taitaa Atsistinen kuitenkin ensimmäisenä päästä kiinni ja laittaa kiekon vaan nopeasti vauhtiin ja saadaan siniviiva yli ainakin toistaiseksi. Nyt ollaan taas omalla puolustuksella alkamassa uutta vauhtia ja uusia kuvioita. Katsotaan, mihinkä nämä sitten päätyvät. Yrjellä kiekko Yrjellä laittaa limpelle. Siellä ollaan kyllä aika ahtaasti ja ei päästä eteenpäin. Näin tohtorit pääsevät kiekko kiinni, mutta hyvin tulee myös layoutti hyökkäämään. Saa kiekko sieltä riistettyä. Toimittaa kiekko maalille. Layoutti. Ai, ei pääse nostamaan rystytä. Sitä älä ota nyt rangaistusta, vaan älä ota vaan rangaistusta, kun mä tiedän, että sä tykkää tulla takapäin kovaa. Tohtorinen hyökkäys päättyy paitsioon ja näin sitten aloitus tuodaan jälleen keskialueelle. Aloitus tuodaan keskialueelle ja siitä lähdetään sitten uuteen vauhtiin. Yrjö nyt luuttua se noin sieltä. Yrjö harjaa kiekon, saa sen nakkeelle limpe. Jai, kun siihen pysähtyy jälleen puolustaja, nakke kuitenkin saa sieltä kiekon itselleen kaivettua. Layoutin laukaus, joka kuitenkin osuu siihen maskiin, joka maalilla on. Eikä näin sitten mene pikapakettina kohti maalia. Ja nyt tullaan keskialueelle, kiekko meidän puolustusalueella. Ai, Atsistinen, mikä virhe omalla alueella! Ja näin sitten tohtorit sieltä pienen sekoilun jälkeen tulevat 2-2. Atsistineltä kyllä huolimaton kiekon siirto, kun siinä on 2 tohtoreiden pelaajaa yksi kummallakin puolella. Ja eipä siinä sitten. 2 pelaajan voimin tällainen tilanne, kun rakennetaan, niin se on aika varma maali. Ja näin sitten tohtorit tulevat tasoihin, ja näinkö tämä on sitten taas yhtä tasaista kuin viimeksikin. Tässä ei nyt vielä olla psykoositasoille menossa, että hyvältä tämä on näyttänyt. Ei tällä ole kuitenkaan pahasti sekoiltu, mutta toivottavasti tämä nyt ei lähde taas semmoisella lumipalloefektillä eteenpäin, että kyllä se ne sekoilut sitten, niin nehän ne aiheuttaa niitä lieviä psyykkisiä oireita. Eipäs. Palataan peliin ja itse asiaan. Layoutilla kiekko keskialueella toimittaa sen sinivivan yli, jonne Yrjö lähtee panevan perään. Ei saa kuitenkaan kiekko haltuun, painii siitä kauan. Limpe kaivaa se sieltä itselleen. Ai, kun taklataan kovaa, ei pääse laukumaan. Puhdas taklaus. Limpe jää keräämään sinne kamoja pikkuseksi aikaa. Nyt jäähän nousepa sukko ylös. Sua tarvitaan kentällä. Tohtoreilla kiekko tuovat se keskialueelle. Tuovat sinivivan yli, mutta hienosti layoutti puolustaa. Sain siirrettyä kiekko vielä Atsistinille. Atsistinille laittaa nakkeelle. Nakke laittaa eteenpäin Limpelle, mutta Limpen syöttö ei tavoita Yrjöä. Ja näin tohtorit selviävät tästä hyökkäyksestä. Hienosti puolustavat omaa siniviivaa. Ei sieltä tulla noin vaan yli. Kiekko on tällä hetkellä, peli on pysähtynyt keskialueelle, kun sieltä nakke taas napsauttelee sen itselleen, mutta ei saa sitä kunnolla haltu. Mitä? Sehän lörähtää tohtoreilta vahingossa sisään. Vaseliinia vaan lapaan, niin kyllähän se sinne menee. Tohtorit tekevät oman maalin ja näin sitten Artek siirtyy 3-2. Kyllähän me tämmöiset tarjoilut tietysti hyödynnetään. Tää on vähän niinku all inclusive. Limpeltä sitten tulee laukaus maalia kohde heti. Ja halutaan mennä 4-2, mutta se ei vielä ainakaan onnistu. Tohtorit löräyttävät kiekon vahingossa sisälle ja niin. Joo, vähän pääs yllättämään. Ja kuulosti siltä, että ne tuulettikin sitä vielä, mutta ei kai siinä. Lääketiede on joskus aika sekavaa ja näin. Sieltä ollaan kuitenkin tulossa vaarallisesti meidän päätyyn, mutta se pystytään onneksi puolustamaan. Layoutti on tulossa sieltä puikkelehti sieltä 2 pelaajan välistä. Nyt on kiekko Yrjellä, mutta ai, kun menettää siinä maali edessä. Hyvin tohtorit puolustavat omaa maali edustaa. Pitäisivät vaan vielä sillä lailla, että se ei sitä omasta lavasta sinne omaan maaliin karkaa, vai haluaako pojat sitten tehdä mahdollisimman paljon maaleja, tehdään tuonne meidän maaliin ja tehdään sitten vielä omiin maaleihin, niin saadaan hienosti statistiikkaa. Pyöriteltyä. Limpe pääsee kiekko kiinni, nyt pitäisi päästä omalta alueelta pois. Atsistinen lähtee purjehtimaan sieltä oman maalin takaa ja tuo kiekko sieltä sinivaa yli. Kattoo vähän, että okei. Vähän on peli pysähtynyt keskialueelle tällä hetkellä ja ei sitä nakkea tavoitella. Tuolla syötellään ja näin tohtorit pääsevät hyökkäämään. Tulevat sinivaa yli, mutta tämänkin hyökkäys päättyy sitten paitsioon. Tohtoreiden oman maalin seurauksena Artek siirtyy siis toisessa erässä 3-2 johtoon. Ja vähän kävi hassusti. Paitsi on seurauksena autot tuoti siis keskialueelle. Yrjö puikkelehtii sieltä 3 pelaajan välistä, mutta menettää kiekon. Ei pääse sitä vielä puikkelehtimaan maaliin asti. Katsotaan, päästäänkö nyt leijautti. Laukoo tolapan kautta sisään. Ja 4-2 mennään toisessa erässä. 53,2 sekuntia jää toista erää jäljelle, kun joukkueen kapteeni laukoo. Sieltä niin, onnistumisia myös hänelle vastustajien maaliin. Että kyllähän leijautti niitä on omiin laittanut tällä kaudella, mutta on se hyvä laittaa välillä tonnekin. Hieno tarkka laukaus tolpan kautta kimpoaa verkon perukoille. Artek siirtyy siis 4-2.
Toista erää jälleen 53 sekuntia. Ei kai, tässä voi se peli näinkin mennä tietysti. Yksi tohtoreiden oma maali ja siihen joukkueen kapteeni sitten vielä löräyttää yhden sisälle. Niin, ja ei jumalauta, sittenkö me aloitetaan se sekoilu. Otetaan typer rangaistus siinä keskellä omalla siniviivalla ja sitten tohtorit pääsevät aloittamaan viimeisen, eli ottelupäätöserän ylivoimalla pitäisi vaan nyt selvittää. Hyvä nämä viimeiset sekunnit toista erästä saadaan selvitettyä, ja nyt sitten päästään miettimään erätauolle, että mitenkäs sitä sitten tämä alivoima tästä selvitetään. Kaksi erää pelattu ensimmäistä ottelusta, Artik johtaa 4-2, mutta joudutaan aloittamaan ottelun päätöserä. Tätä nähdään vielä uusintana laukaus, joka sieltä menee hienosti sisälle. 4-2 lukemissa mennään siis ottelun päätöserään. Arktikin johdossa ja aikamoinen toinen erä. Siellä nähtiin tohtoreiden oma maali. Joukkueen kapteenikin onnistuu vastustajien maaliin meiltä siis. Niin ihan positiivista. Tämmöisiä kivoja positiivisia yllätyksiä tälle selostamoonkin, niin saadaan pidettyä vielä ainakin niin kuin sekoamisvaara sillain niin kuin sen viivan alapuolella, että katsotaan mihinkä tänä iltana vielä keritä. Kolmas erä, päätöserä on alkamassa 5 sekunnin kuluttua. Artik vastaa tohtorit, Caps Gaming Showcase Europe, joka on siis, mukana on siis Euroopan parhaimmistoa pelaamassa tätä. Caps Gaming on siis Capitals tuolta NHL:stä oikeasta jääkiekkomaailmasta, heidän e-urheilupuolen järjestämä turnaus eurooppalaisille joukkueille ja siellä taistellaan isoista rahoista. Yri ohjasi se sitten maaliin, että ahaa, ja mitäs vittua täällä nyt tapahtuu? 5-3. Jaaha. Että näinkö sitten halutaan päästää tohtorit lähemmäksi tuota pientä maalieroa tuossa, kun päätetään ottaa vielä toinen rangaistus. Kun mä jäin keskityin tuohon Jussi Sisko viestiin tuolla chatissa. Yri ohjasi se sitten maaliin. Että joo, okei. Okay. No se jäi mun huomaa. Eli ei siis layoutti tehdy edes maaliin. Ai. 5-3. Joudutaan pelaamaan 2 viemään alivoimaa. Melkein 2 minutin ajan, joka on sääli. Meidän 2 maalin johtoasema. Ja sieltä se ensimmäinen tuleekin. Sitten joudutaan pelaamaan vielä 5-4 ja pitää ollaankin kohta jo 4-4 ja sitten alkaa kyllä. Sitten kyllä mennään. Ei jumalauta, nyt ollaan jo hyvin lähellä. Minkä takia se toinen rangaistus piti ottaa? Mun mielestä siinä oltiin vielä niin keskialueella aivan typerää. Tohtorit tulevat siis 4-3. Artik pelaa vielä toistaiseksi alivoimaa. Sillä meillä oli 5-3 tossa ja tarjotaan tohtoreille heti siitä sitten laukaus mahdollista. Nyt pääsee kuitenkin nakki hienosti purkamaan. Minuutti pitäisi vielä kestää tätä alivoimaa, jonka jälkeen päästään sitten ottelun päätöserään kunnolla mukaan. Eihän se ole koskaan kiva alivoimalla näitä aloittaa. Ja varsinkin kun oli tommonen ihan hyvä tommonen 2 maalin johtoasema tossa, joka ei enää ole kuin 1 maalin, mutta täällä jälleen päästään kiekkoon väliin. Ja Limpe ja Yrjö lähtevät se tuomaan sinne hyökkäysalueelle. Mutta hienosti tohtorit puolustavat, pääsevät kiekkoon kiinni, Limpe pääsee siellä vielä saadaan hienosti pelattuja sekunteja, mitenkäs sitten pojat, olisi semmoinen pieni alivoimamaali siitä, tyhjä maali, poika, laita se, saatana, ei oo pakko. Yrjölle tarjottiin mahdollisuutta siirtää Artik 5-3, mutta ei, siinä taitaa peukalot sen verran jäätyä, että ei sitten, tai sitten halutaan oikeasti jännitystä vaan. Niinhän se oli, viihdettä koko rahalla. Yrjö tulee seuraavat tilanteeseen laukua kohti maalivahtia, mutta helposti pystyy tohtoreiden maalivahti tämän torjumaan. Ei ongelmia siinä, pelikatko seuraavaksi kuitenkin aloitus saadaan sinne tohtoreiden puolustusalueelle. Ja siitä sitten uuteen vauhtiin. Pojat, semmonen tulinen kuti nyt sieltä taas nakkelaukuukin, mutta osuu ensimmäistä pelaajaan. Meinaa taas kieli mennä solmuun. Tohtorit lähtevät vastahyökkäykseen. Tullaan siniviiva yli, mutta jälleen paitsi, jossa nyt on kyllä tohtorilla tuo hyökkääminen. Siinä on se siniviiva. Kai te tiedätte nyt tohtorit hyvät. Heitä olette korkeasti koulutettuja. Siniviiva, kiekko ennen pelaajaa se siniviiva yli, niin sitten on kaikki hyvin. Muuten on kaikki aika huonosti, koska se tuomari viheltää sitten siihen pilliin. Tiedättekö, silloin ei tulla siitä siniviiva yli. Tai sillä tavalla.
Nakkilakiekko, Nakki siirtää kiekon layoutille, joka laukoo ja Nakki yrittää riparin siirtää, mutta ei onnistu sitä siirtämään. Ei pääse kunnolla kiekkoon kiinni ja nyt painetaan kiekosta. Kiekko saadaan kuitenkin tohtoreiden toimesta tuotua keskialueella, että saadaan tuotua esille meidän alueellekin. Atsistille tulee hirveästi puolustamaan. Yrillä kiekko yrillä laittaa Limpen vauhtiin. Limpe tulee olla vain se tällä pitkin menettää kuitenkin kiekkoja. Näistä joudutaan hakemaan uutta vauhtia keskialueelta. Atsistille pyörii siinä katsoa, että ai kun ei Yrjön. Yrjön lapaan tartu kiekko ja paanalle lähtee sitten vasta hyökkäyksen tulee sieltä, mutta hienosti Atsistille jälleen puolustaa. Kiekko kuitenkin ajautuu edelleen tohtoreiden pelaajille. Laukaus lähtee, mutta osuu pelaajien kautta kimpoa laitaan ja Yrjö taistelee, kun Limpe taistelee ja Limpe saa, ei saakaan, lähellä ollaan 4-4, nyt äkkiä pois sieltä omalta alueelta, Nakke laittaa Limpelle, Limpe syöttää Yrjölle siihen keskelle. Yrjö katsoo, että okei, tästä nyt vähän tarvii aurata tilaa, ja Nakke nyt on sitten 1-0, eikä mene, ei onnistu nostamaan kiekkoa sitä patjan yli, Nakkela edelleen kiekko, joutuu siinä pelaajan ahdistelemaksi, mutta pysyy hyvin mukana, edelleen kiekko Nakkela, mutta sitten syöttö ei tavoita layouttia, näistä tohtorit selviävät, lähtevät vasta hyökkäykseen, ei ole kyllä hienosti ottaa atsistin ja kiekon vastaan, laittaa pitkin layoutti, pidäpäs nyt kiekko hallussa, Yrjö tavoitettiin, Limpe ei pysty nostamaan siitä maalivahdin ohi, ja näin sitten tohtorit selviävät edelleen huokauksella, kiekko toimitaan meidän mallintaksi, ja pääsee leijutti ensimmäisen, laittaa pitkin Limpelle, Limpe hakee vauhtia, sieltä valtaa atsistine, Yrjö on painamassa siellä, missä kamera mies, ai, kun ei nähdä tätä tilannetta, onneksi sitä ei maalia tule, siis siinä mielessä, että se olisi jäänyt näkemättä muuten, ja tohtorit hienosti puolustavat, 5 minuuttia on peliä jäljellä, Artik johtaa 4-3, ja nyt ei haluta sitä jatkoaikapainetta tähän. Siellä on Limpe painamassa, paina poika. Hienosti saa Limpe sieltä kiekon haltuun, siirtää Nakkele vielä siihen, niin nyt on pojilla pieni. Eikä vittu, kun se karkaa keskialueelle. Ja sinne lähdetään perään. Morjesta, Teme, tervetuloa mukaan jälleen. Täällä on, niin kuin ehkä saatat kuulla, niin aika jännät paikat jälleen. Yrjöllä kiekko, Yrjö tulee sieltä, saa kiekon edelleen haltuun. Siirtää siihen maaliin Limpelle, mutta Limpe ei pääse kiekko kiinni. Ja näin tohtorit pystyvät puolustamaan reilu kaksi minuuttia ottelua vielä jäljellä. Artik johtaa yhdellä maalilla. Tohtorit tulevat. Kiekko on maali takana. Atsistinen painii sitä, ei saa sitä haltuun. Ei, kun se on siinä maalilla, että Tsoukki pystyy torjumaan. En tiedä, milloin ei olisi jännät paikat. Silloin, kun taululla on meille 7-0 lukevat niin kuin Visu vastaan, niin sitten. Pelikatko seurauksella aloitus jää. Maalivahdin puututtua peliin meidän puolustusalueelle. Nyt Yrjöltä tarvitaan sitä aloitusvoittoa. Yrjö voittaakin aloituksen. Atsistinen joutuu heti. Ai. Älkää nyt oikeasti taas laittako tämmöistä. Ei vittu! Pois sieltä. Hyvä. Nyt päästään omalta alueelta pois. Limpe lähtee purjehtamaan keskeltä. Tulee sieltä nopeasti. Atsistinen on mukana, mutta ei saa siirrettyä kiekkoa maali. Nyt saadaan siirrettyä. Nakke pääsee vielä siihen ilmaiseen irtokiekkoon. Leijautti pyörittelee itse tilaa. Nakke Yrjö laukoo, mutta se pystyy. Oi, lähellä on, etteikö meidän 5. kertaa 44.6 sekuntia odottelua. Jälleen Artik johtaa yhdellä maalilla. Taas siellä meinaa lörähtää. Siinä taas lusikallinen tullakin tuosta asennosta päätellen. Pelikatko seurauksena on tullut saada tohtoreiden puolustusalueelle ja Yrjö voittaa. Atsistinen laukoo ja on hyvä laukaus, mutta se pystyy tohtoreiden maalivahti torjumaan. Ja nyt sitten tarkkana syöttöjen kanssa 35 sekuntia. Siinä ehtii. Kumpikin joukkue kyllä maali tekemään ja sitä ei ainakaan tänne meidän päähän haluta nyt löräyttää. Yrjö tulee sieltä. Ja Limpe söhikäännys se kiekko sisälle vielä, niin sitten voidaan huokasta, koska kyllä niitä maaleja on nähty ihan 2 sekuntia kiinni ottelun päättymistä. Ja nyt vielä kun tohtorit on tulossa, puolustetaan kiekkova omia haltuun. Nakke on painamassa siellä. Nakke paina perään. Paina poika. Ei saa pääse kiekko kiinni. Ei otti viimeiset sekunnit. 5 sekuntia. Kiekko sinne päätyy. Ja kyllähän se on siinä. Artik voittaa ensimmäisen ottelun tohtoreita vastaan lukemin 4-3. Kyllähän siihen saatiin tahtia sitten loppua kohden. Herranjumala. Mä olinkin jo alussa silleen, että okei, tämähän on ihan lepposta tänään, että eihän tässä mitään, mutta ette te mua kyllä helpolla päästä mikään ilta. Artik vastaa tohtoreit, best of 3 ottelusarja, ensimmäinen ottelu pelattu. Artik voittaa siis varsinaisella peliajalla ottelun 4-3, ja nyt ei anneta tohtoreille yhtään ylimääräistä. Okei, tässä nyt ei pistetä laske, tässä lasketaan voitot. Artik voittaa ensimmäisen ottelun siis 4-3, ja menemme nyt pienelle mainoskatkolle, jonka jälkeen palaamme takaisin ruutuun. Eli nyt kannattaa käydä siis vessassa tai hakemassa lisää juomista tai snackseja. Palataan kohta.
Ja tervetuloa takaisin jännittävään jääkiekkoiltaan. Arctic vastaan tohtori Caps Gamingia. Showcase Euroopan turnausta pelataan. Arctic voittaa ensimmäisen kohtaamisen lukemin 4-3. Hyvin tapahtumarikkaassa pelissä jälleen. Varsinkin toi viimeiset hetket tuosta ottelusta niin oli kyllä sellaista, että taitaa pitää lippiksestä kiinni, että se pysyy päässä. Tärkeintä on kuitenkin, että voitettiin eikä lörähtänyt enää yhtään kertaa meidän maaliin. Ja me olemme valmiita itse asiassa siirtymään 45 sekunnin kuluttua seuraavaan otteluun. Seuraavan kohtaamisen toivottavasti kaikki ovat rakkonsa tyhjentäneet ja valmiit sitten siirtymään eteenpäin tässä illassa. Minä olen ainakin valmis siirtymään seuraavalle tasolle. Toivottavasti tekin, sillä siihen on 20 sekuntia aikaa nyt. Täällä ovat kummatkin joukkueet valmiina siirtymässä siis areenalle. Arctic vastaan, tohtorit ja kuten nyt tietysti ruudustakin näette, niin ensimmäinen kohtaaminen päättyy Arcticille 4-3. Loppujen lopuksi olihan se ihan hienoa katsottavaa ainakin suurimmaksi osaksi ja lopussa oli sitten sitä vauhtia mitä ehkä vähän kaipasin siinä ottelun alussa, sillä se jotenkin, en mä tiedä miksi, mutta musta tuntuu, että se ei ehkä niin vauhdikkaasti lähtenyt liikkeelle, mitä se on aikaisemmin lähtenyt. Toivotaan, että toisessa ottelussa vauhtia riittää alusta loppuun. Ja niitä tapahtumarikkaita hetkiä. Katsotaan, tästä lähdetään. Arctic vastaan tohtori tilan toinen kohtaaminen. Nythän me ollaan tietysti vaan mahdollisuus, jos tämä ottelu voitetaan, niin päättää ilta tähän. Lähtee voittajina kotia. Lepäämään valmistautumana. Meillä on muuten aika tiukka viikko luvassa. Siellä on maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai tulossa pelejä. Kyllä. Maanantaina, tiistaina, keskiviikkona ja torstaina meillä on pelejä ECL Pro-sarjassa, jotenkaan tästä tulee mielenkiintoinen viikko. Hyvin työtäyteisiä iltoja siis luvassa. Keskitytään nyt kuitenkin toistaiseksi tähän iltaan ja tohtoreiden kaatamiseen, sillä he eivät pystyneet viimeksikään meitä selvittämään, mikä meitä vaivaa, vaan me voitimme, niin katsotaan, pystyvätkö tohtorit tällä kertaa sitten selvittämään. Tästä se lähtee, Arctic vastaan tohtori, toinen kohtaaminen tähän iltaan ja kotipeli. Katsotaan, että minkälainen kotipeli meillä tällä kertaa on. Kotipelit on meillä jostain syystä ollut jossain vaiheessa, vaikka ei siellä nyt mitään merkitystä pitäisi olla, mutta silti jotenkin tuntuu, että mä aina kotipeleissä on tosi vaikea. Sieltä Limpe on tulossa sitten ensimmäiseen. Ja Yrjö, Limpe. Ja Yrjö on siinä tarjoilemassa jälleen ensimmäistä tilannetta, jonka kuitenkin pystyy tällä kertaa tohtoreiden maalivahti torjumaan. Ja näin ei päästä heti 1-0 karkuun. Ottelun ensimmäisillä sekunneilla aloitus jää tämä pelikatkon seurauksena tohtoreiden puolustusalueelle. Ja tohtorit onnistuvat sen voittamaan. Hienosti, hienosti pääsee Limpe sinne väliin, mutta ei saa kiekkoa haltuun. Jaakke! Ui, kun siinä olla tarjoillaan vapaata paikkaa, mutta sitten ei päästä kääntymään ja laukomaan. Näin tohtorit tuovat kiekon sitten meidän alueelle, mutta hienosti puolustaa omaa siniviivan laitaa pitkin. Limpe tavoitetaan, Limpe yrittää siirtää siihen Nakkele, mutta ei onnistunut saa Yrjön kiinni sieltä. Yrjö on piuhan päässä, Yrjö laukoo, mutta laukoo ohi Nakkela kiekkoa. Kyllähän tämä myllytys taas tässä alussa on meillä, mutta katsotaan kuinka kauan se myllytys sitten meillä säilyy. Yrjöllä kiekko tuo siitä siniviiva yli, jäädään kyllä aikamoiseen puristukseen siihen, siinä on sen verran pelaajia edessä. Limpe kuitenkin lähtee taistelemaan kiekosta, saako sieltä sitten, ai Yrjö ei saa kiekkoa, sitä mä olin edestä haltuun. Näin lähtevät tohtorit heti vastahyökkäykseen, kyllähän tässä ottelussa on ihan eri meininki heti alusta alkaen, näin pääsevät tohtorit pyörittämään siellä sitten ensimmäistä kertaa peliä meidän alueella, ja kiekko on siellä, Nikke Nakke pääsee kiekkoon, mutta ei saa siirtyä sitä Limpelle. Näin tohtorit lähtevät kääntämään keskialueelta sitten meidän päätyyn, Atsestinille kiekko omalla puolustusalueella, siirtää kiekko Limpelle, Limpe takaisin Atsestinille, joka kattelee, Limpe puikkelehtii sieltä sinivivan yli, mutta jää siihen kolmen pelaajan puristukseen, eikä sieltä pääse sitten eteenpäin. Näin menettää kiekon ja tohtorit selviävät tästä, lähtevät vastahyökkäyksen, tuovat kiekon keskialueelle ja pääsevät siniviivan yli, pääsevät helposti. Nakke tulee kuitenkin hienosti sitten paikkaamaan tämän tilanteen ja siirtää kiekon keskialueelle ja näin sitten tohtorit ajautuvat ihan vauhtia hakemaan omalta alueelta ja tulevat sieltä jälleen toi vippi on merkattu, se on pannaselta nähty monta kertaa. Nakkela kiekko, sieltä on tohtorin ensimmäinen rangaistuksin tulossa ja me päästään heti ylivoimaa pelaamaan ensimmäisessä erässä ja kyllähän siitä olisi pojat sitten paikka ja aika laittaa sitten kiekko maaliin, ja sieltä kyllä aivan selvä tilanne. Istu siellä ja nauti. Tai kärsi.
Artic pääsee ensimmäistä ylivoimaa pelaamaan, kun ensimmäistä erää on noin 10 minuuttia jäljellä, ja siitähän nyt olisi pojat oiva tilaisuus laittaa se yhteen nollaan, ai, ei pääse nakke laukomaan, nakke laukaus on ollut kyllä tulinen, kiekko ajautuu sitten pitkän purun seurauksena meidän päättyy, ja sieltä lähdetään uuteen vauhtiin, Yrjö, ai, kun layoutti nyt siitä sitten luistelee ohi, ei saa kiekkoa, nyt ei päästä siniviiva yli sieltä, vaikka on 4 pelaajaa vaan vastassa, ja nyt joutuu sitten puuttumaan tohtorinen maalivahti peliin, jolle kiekko ajautuu. Toki tästä on nyt hyvä sitten lähteä aloitus saadaan tohtoreiden puolustusalueelle ja siitä sitten taas Yrjöltä semmoinen näpäkkä, nopea harjaus kiekko siihen layoutille taakse niin kuin normaalistikin tai nakkelle sitten, jos nakke pääsisi laukomaan. Limpe hakee kiekko, mutta ei pääse, kukaan ei pelaa ja ole sitten ottamassa vastaan. Ai, kiekko nyt. Kiekko lippuu aivan omaan päätyyn ja vähän näyttää heikolta toistaiseksi. Tämä ylivoima ei olla päästy oikein kunnolla löytämään sinne maalille ja nakke on puikkelehtinyt joku 100 metriä paitsioon. Nyt sitten herätys. 30 sekuntia olisi vielä ylivoiman jäljellä. Aloitus tuoda paitsi jo seuraavaksi keskialueelle. Ja siitä sitten uutta vauhtia. Pojat, nyt mennään. Ei saa sieltä Yrjö itselleen kiekkoa taisteltua. Ja näin taitaa sitten tohtorit selvittää tämän alivoiman, kun siellä ei päästä oikeastaan ollenkaan pyörittelemään. Jotenkin pysähtyy siihen siniviivalle, niin kuin jälleen kiekko karkaa siniviivalla, eikä siihen päästä. Atsesti ne ottaa kiekko vastaan keskialueella, ja näin sitten joukkueet ovat tasalukuisia. Nakkela kiekko, nakke, Limpe laittaa sen sinne 1-0 sitten. Kyllä. Limpe ei hyväksynyt tätä luokatonta ylivoimaa, ja siirtää kiekko maaliin muuten. Limpe siirtää jälleen Arttikin 1-0. Hieno nosto. Hieno. Kyllä yhdet sille nyt. Ja eteenpäin mennään. Arttik menee 1-0 johtoon. Vajaa 8 minuuttia ensimmäistä erää jäljellä. Ja nyt sitten pojat. Jospa sitten vaikka pidettäisi se johtoasema. Eikä päästetä niitä niinku parin sekunnin jälkeen takaisin tasoihin. Hyvin puolustetaan omalla alueella ja ollaan tulossa seuraavaan hyökkäyksen Yrjölle kiekko, mutta joutuu siinä jälleen vähän kahden pelaajan väliin, eikä saa pidettyä kiekkoa hallussa. Nakke pääsee nyt irtokiekkoon kiinni, menettää se kuitenkin heti perään ja näin tohtorit taitavat selvitä tästä tilanteesta. Kyllä nopeita siirtoja tohtoreilta. Kiekko lipuu nyt meidän maalin taakse, Atsistin ensimmäisen siirtää siihen nakkelle. Ja nyt meiltäkin tarvitaan nopeita siirtoja. Limpe tulee sieltä vasenta laitaa pitkin. Saa tuota, ai, kun nakke on siinä seisovin jaloin, ei pääse tuohon Limpen ajatukseen kiinni. Ja näin jälleen kiekko lipuu sinne meidän päätyyn asti, ja se on muuten pitkä kiekko. Pitkä kiekko seurauksena aloitus siis saadaan tohtoreiden puolustusalueelle. Joka on aina positiivista, että se kiekko pysyy siellä ja peli pysyy siellä, kunhan nyt Yrjältä semmoinen nopea harjaus taas. Kyllä käyntiin eilen just lumia harjaamassa, niin pitäisi Yrjön tietää, mitä se on. Mutta ei, näköjään kädet sen verran väsy siitä, että ei enää jaksa. Tohtorit voittavat aloituksen omalla alueella, mutta hienosti käy sieltä. Limpe yrittää kiekkoa riistää, ei kuitenkaan saa altuun. Yrjö saa se siinä keskialueella, näin sitten tullaan. Nakke joutuu vähän ahtaa sen paikkaan, ei pääse laukomaan. Yrjö se maali edessä, mutta menettää kiekon. Hyvin puolustaa tohtorit omaa maali edustaa. Tällä hetkellä ei päästä meträ karkuun 2-0. 2 minuuttia on ensimmäistä erää, jälleen Artic johtaa 1-0, ja nyt tarvitaan sitten jälleen puolustuskäsiä siellä omalla alueella, ja kyllähän niitä riittää tällä hetkellä. Ainakin Limpe tulee sieltä vauhdikkaasti, ai, kun siihen pääsee tohtoreiden puolustajan väliin. Nyt on layoutin puolustus, on se hyvä. Nakke kiekossa, Atsistinille yrittää siirtää, mutta ei onnistu tämä kiekon toimitus perille asti, ja hyvin puolustetaan jälleen omalla alueella, kun sitten taas vähän tommonen noin, ja siellä ollaan sitten. Yhdessä. No niin, ja soittoo koppiin, herätys. Tohtorit tulevat yhteen vielä, kun 13 sekuntia ensimmäistä erää jäljellä. Vähän huolimaton syöttö ja purku omalta alueelta, joka sitten kostautuu. Kyllä tohtorit siellä kirurgin käseen, niin tommoset tilanteet tarkasti käyttää hyödyksi ja ollaan yhdessä. Samasta tilanteesta mennään siis toiseen erään. No niin, tuppaa. Jotenkin semmosia tosi vahinkoja tuppaa olemaan noin vastustajien maalit aina välillä. 1-1 lukemissa mennään erätauolle. Artic vastaa tohtori. Tillan toinen kohtaaminen ja lörähti. Hieno laukaus. Oli toki Limpeltä nähdä uusintana siirtää kiekon sieltä maaliin. Mutta se nyt ei hirveästi enää lohduta, kun 1-1 tilanteessa tullaan erätauolle. Ja mennään toiseen erään kohta puoliin.
samalla tavalla tämä siis alkaa käytännössä kuin ensimmäinen ottelu, vaikka ehkä meillä oli vähän enemmän vauhtia tässä toisessa pelissä. Ehkä meillä oli vähän enemmän vauhtia. I don't know. Tilastollisesti ensimmäinen erä oli aika tasainen. Tohtorit ottivat toki yhden rangaistuksen, jota ei pystytty hyödyntämään, mutta Limpe teki heti 1-0 johtomaali siinä sitten rangaistuksen jälkeen. Hyökkäysajallisesti kuitenkin joukkueet aika tasossa. Minuutti 11 tohtoreille, meille minuutti 39. Laukaukset 1-1 ja tilanne on 1-1. Ei siellä ihan hirveetä työtilannetta maalivahdeilla ole ainakaan tuossa ensimmäisessä erässä ollut. Katsotaan, miten käy toisessa erässä. Arctic vastaa tohtorit. Toisin ottelu, toinen erä lähtee käyntiin. Jaa. Katsotaan, miten tämä sitten lähtee. Hienosti Heikkilän poika sieltä kiekon nappaa aloituksesta. Siirtää Yrjölle vielä sinne. Mikäs sen parempi, jos mennään heti toisen erän alussa 2-1. Katsotaan. Nakke ei pääse siellä nyt laukoo, siirrä ei pääse siirtämään, kun ei ole kiekko kunnolla lavassa kiinni. Limpe saa vielä kiekko haltuun, saa takaisin sen itselleen. Nyt tarvitsisi vähän katsella, että päästäisikö jostain sillä lailla kunnolla. Siirtele sitä Yrjö, mutta ohi ja yli menee. Ohi ja yli. Hyvä paine kuitenkin heti toisen alkuun sinne tohtoreiden maalille. Ja. Kiekko kun menee siitä sitten tohtoreiden pelaajien kautta yli, niin saadaan aloituskin sinne tohtoreiden alueelle. Ja layoutti laukoo ja taitaa tolppaan kilahtaa. Voi. Lähellä se siis käy, mutta silti niin kaukana. Ja tämäkin hyökkäys päättyy paitsioon, joten kiekko tuodaan keskialueelle. Kiekkos tuodaan keskialueelle. Ja siitä sitten uutta vauhtia, kun Yrjö harjailee taas sen kiekon vaan sieltä omille, niin päästään sieltä sitten heti luikkimaan. No ei me tämmöisillä päästä. Tohtori sykerö. Ei nyt sitten sykeröi sitä toista maalia, vaan sieltä tohtoreille. Ei ainakaan vielä. Kiekko lipuu sinne tohtoreiden puolustusalueelle ja sieltä sitten pyöritellään ja katsellaan, että mistäkäs tuosta keskialueelta päästäisi läpi jälleen. Sieltähän päästään, kun jostain syystä Yrjö kerää kamppeita sieltä jäästä, mutta tämä avaus kuitenkin päättyy pitkään kiekkoon ja näin sitten aloitus saadaan tuonne tohtoreiden alueelle. Puolustusalueelle. Ja siitähän nyt sitten olisi taas tilaisuus. Ihan meidän maskotti meidän tulla sitä pleksin läpi ja jääkin siihen, saa nyt kiekon jaloilleen. Katsotaan, en mä tiedä oikein mitä vittua se touhuaa siellä. Kiekko lipuu meidän maalin taakse ja jälleen sitten pitkään kiekkoon päättyy tämä tilanne. Uusi aloitus tohtoreiden puolustusalueelta 13.5 minuuttia noin toista erää jäljellä. Mitä se riehuu tuolla maalin takana? Mitä helvettiä se tekee? Haluaa tulla selvästi kentälle ja näyttää pojat tällaista jääkiekkoa pelataan. En tiedä, ketä me on palkattu tuonne meille maskotiksi, kun se noin aggressiivisesti yrittää tulla sieltä pleksien läpi. Yrjö saa kiekko haltuun laittaa Limpille, Yrjö! Oi. Yrittää sitä nollakulmasta, mutta sen pystyy tohtoreiden maalivahti pitämään tällä kertaa kiinni. Ei saa siirrettyä Yrjö kiekkoa toista kertaa tohtoreiden maaliin. Ja aloitus jää tämän seurauksena tohtoreiden puolustusalueen jälleen. Siitä nyt olisi sitten pojat. Aika monta kertaa on päästy aloittelemaan. Täältä Limpe ei pääse sitä karkuun maalille asti. Ja näin tohtorit lähtevät vasta hyökkäykseen, joka päättyy paitsi. No jopas on pelikatkoja. 1-1 tilanne taulussa vielä 12 minuuttia aikaa toiseen erään. Ja aloitus tuodaan paitsi jo seuraavaksi keskialueelle. Sieltä nyt tarvitsisi harjailla sitä, mutta ei harjailla, kun tohtorit harjailevat tämän kiekon itselleen. Kiekko lipuu meidän maalitaksi, layoutti pääsee siihen ensimmäisenä, saa toimitettua kiekko sinne keskialueelle, jota on kuitenkin kärkässä ensimmäisenä vastaanottavassa tohtoreilta. Ja nopealla liikkeellä tullaan jälleen, mutta nopeat liikkeet päätyvät meidänkin nopeisiin liikkeisiin. Limpe tulee vasta laita pitkin ja pääsee sieltä Yrjön kanssa, mutta eikä mene. Oi, kun Nakkelle tulee siihen toinen tilanne, mutta ei saa kunnolla kiekkoa siirrettyä maalia kohden. Yrjölle tarjoiltiin jälleen, mutta ei vaan mene. Kiekko lipuu keskialueelle. Kiekko lipuu keskialueelle ja tohtorit tulevat paitsioon jälleen kerran pelikatkoon. Paitsioon seurauksena aloitus siihen keskialueelle, niin kuin näette pilkulle. Ja siitä sitten tohtorit sitten viiksillä taas harjaa kiekon itselleen ja tulevat sieltä sitten sinivivan yli. Nyt taas pitäisi päästä siihen kiekkoon sitten kiinni pojat omalla alueella. Kiekkoon päästään, Yrjö laittaa eteenpäin kiekko.
ajautuu keskialueelle ja tohtorit päättävät lähteä rauhoittelemaan tilannetta vähän omalla alueella hakemaan uutta vauhtia sieltä. Ja sieltä tullaankin oikeaan laitaan pitkin, ohitetaan nakkeja, ohitetaan meidän siniviimekin hyvin kuitenkin Yrjö puolustaa, saa sieltä kiekon pois vastustajilta. Limpelä kiekko laittaa taksipäin assistinille, joka joutuu katselemaan, että okei, nyt ollaan vähän vaarallisella vesillä. Ja eipä saada kiekkoa enää. Oi, oi, nakke, nyt olisit pääsemässä! Otappa siitä vaikka rakastusta, tee maali tai jotain! Ei mitään, ei mitään. Huono salto tästä tilanteesta. Huono salto tästä tilanteesta. Layoutti kiekossa kiinni. Saa pidettyä kiekkoa edellisellä hyökkäysalueella. Atsistinen laukaus osuu siihen puolustaviin pelaajiin ja näin sitten tohtorit selviävät tästä. Kyllä sillä pojille taas tarjoltiin tilannetta, mitä ei pystytty hyödyntämään valitettavasti. Yrjö on tulossa siniviiva yli, mutta vähän jää seisoville jaloille jälleen. Kiekko lipuu sinne maalivahdelle. Nakke pääsee Yrjö laukookin, missä kiekko on. Siellä se on tohtorina puolustajilla, jotka laittavat kiekko nopeasti vaan liikkeelle. Tohtorit tulevat, hakevat sinne ja katsovat, okei, missä ne omat on meiltä. Tohtori ystävät, missä on tohtori kollegat. Nyt joudutaan pinteeseen omalla alueella. Kiekko ajautuu sinne keskialueella. Siellä olisi nyt Limpelle tarjoutumassa tilanne. Vastaita laittaa pitkin. Yrjö keskellä. Laukoo ja laukoo sisälle! Sinne menee! Yrjö paukuttaa kiekon sisälle. Artik menee 2-1. Vihdoin ja viimeisen uppoaa sinne, minne sen kuuluukin. Tätä haettiin jo jonkun aikaa ja vihdoin viimeisen laukaus on sen verran tarkkaa, että sinnehän se uppoaa tohtoreiden maalivahdin ohi. Artik menee 2-1, 3 minuuttia on toista erää jäljellä. Ja nyt vaan sitten ei päästetä niitä plörinöitä sitten omiin taas. Kyllä haluttaisiin tämä johtoasema nyt pitää ja ottaa sitten vaikka yhden maalin voitto. Ellei sitten tästä tietysti, jos päästäisiin tuota maalitorve, eikä nyt sitten taas tämmösiä tänne. Nämä on vaarallisen näköisiä tilanteita, joko Limpe sieltä kyllä, nakke lähtee siitä keskeltä purjehtimaan. Saako pidettyä kiekon loppuun asti? Saa pidettyä, mutta ei pääse maalivahdin ohi, joutuu sieltä vähän kerralle kamppeita. Ja sieltä muuten itse asiassa tohtoreille vielä mitään vittua me tehdään sillä hyökkäysalueella, kun me otetaan rangaistus siitä. Oi, ja heti tarjoillaan tohtoreille sitten tilaisuutta tulla tasoihin, kun Artik joutuu pelaamaan alivoimaa. Ensimmäinen laukaus pystyy kuitenkin blokkaamaan, ja hieno purku sieltä layoutilta. Kiekko kuitenkin jää keskialueelle, ja paitsioon. Ja paitsioon päättyy seuraava hyökkäys. Jälleen mennään muuten päätöserään alivoimatilanteessa, ellei tohtorit nyt sitten tasoita. Toivottavasti ei, vaan selvittäisi nyt sitten ilman maaleja tämä alivoima. Kiekko lippuu sinne tohtorille, päätyy 20 sekuntia kellossa aikaa. Vielä lähtevä tohtori tietenkin vastahyökkäykseen. Tai hyökkäykseen, koska ylivoima on. Nyt se kuitenkin taitaa päättyä siihen, sillä aikaa kellossa on 2 sekuntia ja laukaus. Mutta hienosti Yrjö blokkaa, yksi laukaus saadaan vielä maalivahtiakin kohden, mutta kellossa loppuu aika. Ja näin on 2 erää pelattu toisesta ottelusta. Artik vastaan tohtorit. Artik johtaa 2-1 Yrjön tarkalla laukauksella sinne niin vasempaan yläkulmaan. Ja kyllä uppoaa hienosti. Artik johtaa toista ottelua siis 2-1, kun 2 erää on pelattu. Päätöserään mennään kuitenkin Artikin alivoimatilanteessa, joka on sitten taas mielenkiintoista seurattavaa, miten se sitä lähtee. Positiivista se tietysti on, että uusi erä alkaa aina keskialueelta. Ja siitä, jos aloitus voitetaan, niin se on pieni lohdutus siitä. Ehkä voitaisiin päästä, jos saada kiekko haltuun, niin jopa hyökkäykseen ja pelaamaan sitä aikaa pois, mitä rangaistuksesta jäi. Typerä rangaistus toki hyökkäysalueella, ei pitäisi ikinä ottaa hyökkäysalueen rangaistuksia, mutta sattuuhan niitä vahinkoja. Annetaan tänään anteeksi, ollaan hyvällä päällä ja annetaan liikaa runtoa pojille. Tästä mennään siis toisen ottelun päätöserään, ja Artikilla olisi tosissaan mahdollisuus päättää tämä ilta siihen, että voittavat nyt tämän ottelun, ettei tarvii mennä 3. otteluun, mutta se vaatii voiton, ja meillä on nyt 1 maalin johto. Tohtorit tulevat sieltä ensimmäiseen tilanteeseen. Päästäänkö tästä sitten purkamaan? Kyllä kiekko saadaan keskellä, on 40 sekuntia kuitenkin rangaistusta vielä jäljellä, jotenka kyllä siinä ehtii. Taitavat pelaajat ehtivät siinä maalin tehdä. Nyt tarvitaan vaan hyvää puolustusta omalla alueella, eikä yhtään mitään perselyjä, sekoiluja, löräytyksiä. Kiekko ei saada vieläkään omalta alueella pois. Oi, se meinaa jälleen lörähtää, kun siinä on Tseukkikin vähän huonossa asennossa. Kiekko, eikä vittu, oi, mitenkä vanha. Oiko se loppui laittaa, ei saatana. Kuulosti siltä, että kuuloke meni rikki taas. Toivottavasti ei. Sieltä tohtorit semmoisen tekevät, että vanhanaikaisen päättävät tehdä ja sillä tulevat tasoihin. Voi vittu.
Tyhmästä virheestä kärsitään. Tyhmästä virheestä kärsitään ja tohtorit tulevat tasoihin ja jälleen sitten. Pitäisi sitä maalia tehdä, pojat, ja pysyä sieltä kopista pois ja pysyä löräytyksistäkin pois. Ei anneta nyt lörähtää sen kiekon enää yhtään kertaa sinne omiin maaleihin, vaan annetaan sen lörähtää vaan sinne toiseen päätyyn. Kiitos. Niitä kaivataan. Tai sitten tarkkoja sniperikuteja. Katsotaan kumpia tulee. Meidän maaliin siis ei yhtään, ei kumpaakaan. Tarkkaa sniperikutia tai löräytystä. Vaan kyllä se nyt sinne toiseen päähän halutaan. Ja kyllä nyt oma pää pitää pitää kiinni. Pysyä pois myös sieltä rangaistusaitiosta. Se ei ole tehnyt tässä pelissä hyvää, sillä kun tohtorit ovat päässeet ylivoimaan pelaamaan, niin he ovat sen maalin sieltä tehneet. Jotenka nyt täytyy vaan pysyä pojat pää kylmänä ja kohti sinne tohtoreiden päätyä. Tarvii selvittää tämä tilanne tästä sitten. Kiekko lipuu sinne meidän maalitaakse. Assistin ei pääse kiekko kiinni. Limpe lähtee kiekon perään. Saa se ja saa siirrettyä vielä assistille. Assistille laittaa pitkän avauksen sinne Nakkeleen, joka tulee sinivivan yli Yrjön kanssa. Nakke laittaa kiekko taaksepäin layoutille, joka puikkelehti siihen maalille, mutta Yrjön pääsee vihdoin ja viime kiekko kiinni. Joutuu siinä kuitenkin kahden pelaajan ahdistelemaksi pitkäksi aikaa. Ja nyt on kiekosta irti. Layoutti tulee auttamaan. Siellä on myös Nakke, joka saa vihdoin ja viime kiekko haltuun. Nyt olisi pojat tilaisuuksia. Sitten assistille laukoo, mutta pelaajien jalkojen ja Limpe. Mikä tilanne jälleen? Mutta ei kun osuu sinne pelaajan jalkoihin. Kuka siihen kiekkoon nyt kiinni menee? Heikkilä, nyt löräyttäkääpä somiin vaikka toisen kerran tänä iltana, tohtorit. Kiitos herra tohtori. Ottaako herra tohtori pähkinöitä? Nakke pelaa hienosti siellä hyökkäysalueella. Limpe tulee auttamaan taklaa, mutta vähän liian myöhään. Ei saada kiekkoa omia haltuja. Nämä tohtorit lähtevät vasta hyökkäykseen. Ja nämä ovat sitten aina yhtä vaarallisia. Nopeasti, kun ne tapahtuvat nopeilla liikkeellä, niin niistä ei koskaan tiedä, mikä lopputulos on. Sitten ne pääsee kiekkoon kiinni. 9 minuuttia ottelua jäljellä. Kyllähän tämä kiihtyy tämä tahti jälleen. Ja tietysti, kun ollaan tasaluvuissa, niin yhdellä maalilla pystyy tämän ottelun voittamaan. Tällä hetkellä Yrjö laukoo siitä 0-3, mutta ei saa siirrettyä maalivahdin ohi. Ja Nakke lähtee kiekon perään. Ei saa sitä kuitenkaan haltuunsa. Ja näistä tohtorit taivat selvittää tästä tilanteesta. Lähtevät nopeaa vastahyökkäyksiä. Pelimistä 10 minuuttia on käynnissä. Sen varmasti kuulee myös äänestä, sillä nyt tulee sanoja niin kuin sillä tahdilla, että ei mitään järkeä jälleen, kun pitää pysyä pelissä mukana. Limpe kiekkoon kiinni, laittaa taaksepäin Assistinille, siirtää siihen Yrjölle keskelle, Yrjö pääsee kiekkoon, Limpe, ai, siinä ei pääse sitten laukomaan. Tohtorit tulevat vastahyökkäykseen. Atsistine ei pääse kiekkoon. Ja näinkö yritetään toista vanhaa aikaista sitten? Älkää nyt vittu, päästäkö sisälle niitä? Siellä on Nakke puikkelehtimässä. Purjehdi ihan nyt. Ja purjehtikaa se kiekko tolppaan. Kolahtaa Yrjön siirto. Tolppaan kolahtaa reilu neljä minuuttia ottelua jäljellä. No 2-2 on tilanne taululla. Limpe. Olepa nyt se Nakke sitten, vaikka ei saatana, kun kiekko karkaa lavasta. Yrjö ei pääse kiekkoon kiinni. Ja nyt ollaan. Layoutti keskellä. Nyt sitten tarkkana. Voi nyt vittu. Sinne meni. Yli ja ympäri. Aloitus tuodaan keskialueelle, kun kiekko ajautuu kaukalon yli. Ja nyt sitten 3,5 minuuttia ottelua jäljellä. Tasaluvut 2-2. Jännittäväksihän tämäkin ratkaisu menee. Tohtorin hyökkäys päättyy paitsioon. Eikä kyllä ilman sydämen tykytyksiä selvitä tästäkään illasta selvästi. Ei ilman sydämen tykytyksiä selvitä. Huhhuh. Kiekko lipuu tohtoreiden maalin taakse. Nakke lähtee perään, mutta ei saa kiekko haltuun. Ja nyt se lipuu sitten laitaa pitkällä keskellä asti, jota on kuitenkin Atsistinen hyvin vastaanottamassa. Katsoo, että mistä se meidän hyökkäjä pääsisi sitä yli, mutta pääsee yli, mutta kiekko ei pääse yli. Ja nyt tarvitaan sitten jälleen puolustusta omalla alueella. Kaikkien täytyy nyt puolustaa loppuun asti. Kiekko jää pyörimään sinne maalille. Ei vittu, se on edelleen tohtoreilla. Ei. Nyt joku oma sieltä hyvä kiekko lipuu keskialueelle. Selvitään vähän aika. Ui, ei kaukaa ohi mene. Nyt ei auta Tseukinkaan olla kyllä yhtään unessa. Ei sekunnin sanassa saa. Yrjö on siellä vittu 100 metriä paitsi osaa. 46 sekuntia on ottelua jäljellä ennen kuin sitten siirrytään mahdollisen jatkoajalle, ellei jompikumpin joukkueesta nyt onnistu sitten yhtä maalia tekemään. Ja kyllähän me nyt halutaan tämä voittaa, pojat. Varsinaisella peliajalla. Mahdollisuus siihen olisi, 40 sekuntia kellossa aikaa. Nyt sitten vaan pelataan tohtoreilta kiekko pois, se saadaan sieltä, saadaanko toimitettua meillä omille, kyllä Limpe saa kiekko haltuun, nyt poja, ei,
taas tämmösiä vähän turhaan epätarvoin. Mikä tää nyt oli? Suoraan viikaten miehelle kiekkolapaa. 20 sekuntia ottelua jäljellä. Tohtorit vaikuttavat siltä, että jatkoajalle halutaan ehkä jopa mennä. Se on sitten kerrasta poikki, jos jatkoajalle mennään. Kyllä se on varsinaisella peliajallakin. Nyt kerrasta sitten poikki! Ei! Kun löräytys käy taas lähellä. Löräytys käy taas kyllä suhteellisen lähellä. Näillä. 7,5 sekuntia siinäkin ajassa on maali tehty, jotenkin nyt tarvii sitten voittaa se aloitus. Nyt tai eikä voiteta ja laukaus lähtee, mutta hyvin joukki torjuu. Joko uskaltaa katsoa? Kyllä. Jälleen aloitus meidän päätyyn tietenkin, kun jo maalivat torjuu 4,2 sekuntia on ottelun. Varsinaista peliaikaa jäljellä ennen kuin siirrytään mahdolliselle jatkoajalle. Ja kyllä taidetaan siirtyä, kun nakke pääsee kiekkoon kiinni, eikä siitä sitten kerkeä kyllä enää mitään tekemään. Ja näin on sitten toisen ottelun varsinainen peliaika pelattu. Ja kyllä tohtorin maalivahti oli tämän erään selvä kuningas. Ja nyt kyllä vähän lörisi taas. Tuo toinen kerta ei olisi saanut lörähtää. Olisi pojat ollut voitto. Olisi ollut voitto. Ei pidä jossitella. Nyt lähdetään ratkaisemaan tätä ottelua jatkoajalta. Pieniä teknisiä vaikeuksia jälleen kameramiehellä, mutta päästään takaisin kuvaan. Jatkoaika alkaa siis 20 sekunnin kuluttua. Ja 2-2 tilanne. 2-2 tilanne. Tohtorit on tilastojen valossa kyllä pelannut nyt pikkusen paremmin. 10 laukausta. Toki meillä on ollut enemmän hyökkäysaikaa, mutta laukauksia on vähemmän. 4 vähemmän. Ja. Tästä nyt tarvitsisi sitten nousta ylös ja otetaan sitten vaikka jatkoajalla se voitto, jos ei mitenkään muuten nyt sitten haluta. Jatkoaika alkaa tästä ja tämä on aina yhtä jännittävää. Tiedätte, että se on kerrasta poikki. Ja torstaina tohtorita vasta ensimmäinen ottelu päättyi meidän jatkoaika voittoon ja toivottavasti päättyy nyt sitten tämäkin. Sillä toki meillähän sitten on se viimeinen ottelu siellä, joka ratkaisee. Sitten on voittaja. Mä veikkaan, että meidänkin pojat kyllä haluaisi tämä nyt tässä toisessa pelissä laittaa poikki ja voittaa. Siinä saadaan hieman huokaista, koska kyllä siinä on helvetinmoiset paineet ja panokset siinä sitten, jos kolmanteen otteluun mennään. Se täytyy mennä täydellisesti se ottelu. Nyt on kiekko omien hallussa layouttiin, nyt pitää olla tarkkana. Nyt täytyy olla tarkkana, pelataan jatkoaikaa ja se on edelleen kerrasta poikki. Vastusta, jos tekee maali, niin se päättyy siihen. Me jos tehdään maali, kun siellä on limpe sitten ensimmäistä kertaa yrittämässäkin sitä. Ja näin joutuu tohtoreiden maalivahti sitten puuttumaan peliin. Pelikatko tämän seurauksena, aloitus saadaan sitten tohtoreiden puolustusalueelle. Ja siitä nyt sitten se nakken tulinen kuti maalia kohden, niin huujaa! Kuka sen sieltä siivoo? Taita tohtorit siivota tällä kertaa omat jälkensä kyllä ja lähtevät sieltä tulemaan hyökkäykseen. Ylittävät siniviivoja poikittain syöttää, voi syöttää vaaralle, mutta onneksi leijautti pääsee väliin. Nyt tullaan sitten seuraavaan meidän hyökkäykseen. Atsistinen ei saa kiekkoa haltuun ja näin tohtorit pääsevät siihen väliin. Nyt sitten taas tarkkuutta, kun tohtorit tulevat sieltä. Tohtorit tulevat, edelleen tilanne oli vaarallisen näköinen, laukaus läki lähtee, mutta onneksi seukki pystyy torjumaan sen. Tämä aloitus jää meidän alueelle, kun seukki kiekko torjuu, pitää sen hallussaan ja yrjeltää oman alueen tärkeä voitto, aloitusvoitto. Kiekko ei nakkea tavoita, mutta nakke siinä vähän pääsee lavalla väliin, mitä sä kiekkoa haltuu ja jälleen ollaan sitten meidän päädyssä. Hei, nyt pois sieltä omalta alueelta. Yrjö tulee sieltä siiviiva yli, ei pääse ohittamaan kuitenkaan siinä tohtoreiden puolustajaa. Ja yllättämään sitten herra tohtoria. Tohtorit pääsevät nyt sitten yllättämään meidän siniviivan jälleen siellä limpeen ja Atsistinen puolustaa. Atsistinen saa sieltä kiekko haltuun, laittaa eteenpäin nakkele, joka joutuu siinä kahden pelaajan väliin jälleen. Ei saa kiekkoa kunnolla haltuun ja näin tohtorit pääsevät selvittämään oman alueen tilanteen. Tilanteen lähtevät vasta hyökkäykset, tulevat keskialueelle, tulevat siniviivankin yli. Nyt sitten ei rangaistuksia ainakaan jatkoajalla. Kiitos. Siellä limpe nousee ensimmäisenä näistä pelaajista, jotka jäävät keräämään siellä varusteita jäänpinnasta. Nakkea ei tavoiteta tällä syötöllä, vaan tohtorit pääsevät kiekkoon kiinni. Ja miettivät siellä nyt, pitäisi tässä nyt sitten, että päästäisiin 10 minuuttia jatkoaikaa vielä jäljellä. Ja paitsiohan se oli, kauan oltiin paitsiossa, kun ei sitten kierrätetty kaikkia pelaajia sieltä keskialueen kautta. Paitsio seurauksella kiekko tuodaan keskialueelle. Jatkoaikaa pelataan, hyvä avaus, johon limpe ei kuitenkaan pääse kiinni. Ja näin tohtorit pääsevät sitten sieltä tulemaan hyökkäyksiä. Paananen jälleen puikkelehti siellä.
Kiekko on meidän vasemmassa laidassa, hyvin lähtee Limpe puolustamaan, saa sieltä kiekko Atsistinelle, siellä olisi nakke menossa, mutta joutuu siinä puolustajan kynsiin, saa kiekko kuitenkin kaivettua, Yrjälä kiekko, menettää sen kuitenkin, Paananen tulee sinne puolustamaan, Paananen täytyy nyt merkata, pojat, vielä olisi 7,5 minuuttia jatkoaikaa jäljellä, tohtorit tulevat keskialueelle, pääsevät siniviivan, eivätkä pääsekään. Tulevat takaisin keskialueelle ja pyörivät Atsistinilta hyvä puolustus siniviivalla. Ja nytkö päästäis sitten tulemaan meidän seuraava hyökkäyksiä, paitsi jos ollaan taas. Ja aloitus tulee keskialueelle paitsi jo seurauksena. 6 minuuttia on kellossa jatkoaikaa jäljellä, joka jälkeen sitten rankkarithan siellä olisi kai tiedossa. Mä en tiedä mitkä säännöt tässä nyt oli. Laitanko rankkarit vai toinen jatkoaika laukaus lähtee maalikoneen, kukaan ei ole riparissa maalin edessä. Siinä oli Atsistinen hyvä laukaus maalia kohden ja kiekko jää siihen maalin eteen vapaille vesille, mutta kukaan ei ole sitä sitten siirtämässä. Ihan NR-säännöt, okei. Ja tohtorit tulevat, kun siellä on kulma auki, mutta siihen kuitenkin sitten kiekko lipuu ohi. Jatkoaikaan asti pelataan, ja maaliin asti siis jatkoaikaa, ja katsotaan 3 minuuttia on ensimmäistä jatkoaikaa jäljellä, layoutille tulee kiire, jää kakkoseksi tässä luistelukilpailussa, Limpe joutuu nyt sinne ahdikon laidassa, laittaa sitten Atsistinen kiekon liikkeelle, ja layoutilta pitkä avaus. Huhhuh. Pitkä kiekko seurauksen aloitus jää Arttikin alueelle. Nyt tarvitaan se kiekko vaan pois sieltä omalta alueelta. Yrjö, kaivelepas se nyt sieltä haltuun ja toimita kiekko sitten noin keskialueelle. Sieltä noin. Ei. Sen verran hitaasti lähtee hyökkäys käyntiin, että ai, kun karkaa kiekko sinne keskialueelle. Yrjö saa se kuitenkin tuotua nyt sitten takaisin. Sitä ei kuitenkaan layoutille asti saa toimitettua. Ja näin sitten tohtorit tulevat sieltä vauhdikkaasti ja lauotaan ohi. Mutta tulisesti Limpe-puolustaja hyvin laidassa, mutta ei saa kiekkoa haltuun, kukaan ei ole sinä! Pääkaappaamassa kiekko pyörii nyt siellä maalilla, jossa kenellä se on? Yrjölle se saadaan toimitettua eteenpäin, Yrjö laittaa Limpelle viereen, nyt Yrjöllä kyllä on mennyt ahtaaksi tämä peli. Nyt vaan pitäisi päästä, ei ole pitkään aikaa päästy kunnolla sitten pyörittelemään, tuonne minuutti on vielä jatkoaikaa jäljellä. Sieltä jälleen avaus, mutta se päättyy muuten paitsi. Paitsi jo seurauksena aloitus tuodaan keskialueelle. Ja siitä nyt tarvii taas Yrjö harjata. Yrjöhän harjaa. Layoutilta pitkä avaus, joka kuitenkin päätyy sinne tohtoreiden puolustajien lapaan. Ja näin tohtorit tulevat laittaa pitkin hyvin. Kuitenkin Yrjö saa sieltä kiekko riistettyä. Ja saadaanko sitä Yrjölle vielä kiekko? Yrjölle tulee kiire. Kiire. Menettää kiekko maalin takana. Saa se kuitenkin taistettua takaisin Limpelle. Atsistinen. Ja nyt sitten pitäisi vaan pystyä pitämään kiekko hallussa. Ja vielä olisi mahdollisuus. Sinnehän se menee jatkoon. Ja Lartik voittaa sitten myös tohtorit toisessa ottelussa. Ja näin se on. Kyllä. Kyllähän se on. 2 otteluun se tämä ilta jää. Hienosti näin. Huhhuh. Kyllähän se maali sieltä vihdoin ja viimein taituroiti. Voi. Arctic voittaa tämän illan siis. Tohtorita vastaan lukemin 2-0. Paras 3 ottelusarjasta sarjassa. Ja 3-2 jatkoaika voitto. Sitten vielä odotellaan sitä pelaajahaastattelua, joka tähän meillä aina ottelun jälkeen tulee. Ja tämä on, kuten tiedätte, tämä on se illan jännittävin hetki, kun meillä ei ole mitään hajua, että kuka pelaajista tulee meille antamaan haastattelun. Tällä kertaa Arctic voittaa tohtorit 2-0 jälleen. Hieno otteluilta. En voi kieltää. Tässä on aika iso pitkä putki tulossa nyt tällä viikolla sitten pelejä. Odota tiistai, keskiviikko ja torstai meillä on pelit. Aina joku 9:30, katsotaan nyt ennen kuin sieltä joku pelaajista tulee haastattelua. Mitenkä ne meni? Maanantaina meillä on Spartiates XMCS ranskalaista joukkuetta vastaan. 21.30 tai 22 alkaa. Tiistaina Björklöven Esports, eli ruotsalaisia 21.30. Keskiviikkona suomalaista Nemesistä vastaan kello 21. Torstaina Deadly Phantomsia vastaan 20.30. Ja tervetuloa joukkueen kapteeni Layoutti. Onnittelut 2-0 voitosta. Kiitos.
Huentava voitto varmasti, toinen kohtaaminen tässä muutama päivä sisään tohtoreita vastaan. Mitenkä summaat illan? Eihän se helpolla tullut taas toi 2-0 tulosta. No ei. Tasasiittelejä, joo. Ja totta, ei se nyt täydellistä peliä kyllä meitä oltu, mutta totta, mun mielestä oltiin paikalla oli joista paras joukkue. Se riitti tänään. Se on tietysti tärkeintä, että voitto tuli ja olitte se parempi joukkue, mutta se, että tuleeko se voitto aina helpolla, niin. En mä tiedä. Hyvää peliä ja tiukka viikko tulossa. Tuossa kävin just ennen kuin liityit tänne, niin siellä on 4 ottelua tulossa. Mä annan totista keskiviikko torstai. Teillekin siis raskas rupeama, jos se mulle on äänellisesti raskas, niin kuin se varmaan teidän peukaloillekin sitten on rasittava. Minkälainen viikko tulossa? Siellä on kovia joukkueita tulossa vastaan, muun muassa Björklovenin Nemesistä, Deadly Phantomista ja Spartiatesista mulla nyt ei ihan hirveästi itsellä ole tietoa, mutta kovia pelejä varmasti kaikki, niin kuin ProSarissa onkin. Joo, tulee semmoinen pieni Euroopan kierto, että siinä on tosiaan kotimaista ja on sitten ruotsalaista ja taitaa olla ranskalaista ja saksalaista joukkuetta. Noita, mitä bräkkejä on pelattu, niin Nemesis on ollut meille jostain syystä aika hankala vastustaja, eli katsotaan miten ne. Se menee. Björklovenikin on parantanut aika paljon. Ne on varmaan aika hyvä iskussa, joo. Ja sitten on ne saksalaiset ja ranskalaiset, että sitä ei taas yhtään tiedä, mitä sieltä tulee. Että se Deadly Phantoms se viime vuonnakin, niin elää alkoi aika huonosti. Ja nekin niitä vähän löydettiin, oliko 7-2 tai jotain, mutta sitten sen jälkeen ne alkoi voittamaan. Ne voittivat kaikki pelit, se meni playereissa aika pitkälle. Kyllä sielläkin potentiaalia on, että varmasti tulee vaikeat pelit ja sitten toki aina oman mausteensa tuo sitten, kun pelaillaan noilla tätä Keski-Euroopan servereillä niitä vieraspelejä. Kyllä, eli mullekin kannattaa siis ihan varmuudeksi varata tuota Nitro tuohon pöydälle, kun ei tiedä mitä sieltä tulee. Ota nyt ainakin pari purkkia kommenttia siihen. Niin, no sitten ainakin sydän hakkaa kahta kauheammin, kun isketään 400 milligrammaa melkein kofeiiniin suoneen tuossa potteluiden aikana. Mutta jännittävä viikko siis tulossa, paljon pelejä ja hyvä ilta alla nyt. Toivottavasti joukkue tästä nyt saa sen pientä lisäboostia aina voitosta. Tohtorit pystytty 2 kertaa laittamaan nurin, niin hyvältähän se tuntuu. Ei ne pystynyt meitä meidän kamalaa tautia nujertamaan 2 iltaa. Jäätävää tautia. Hei, hyvä. Kiitos Jani. Kiitos kaikille katsojille. Oli jännittävä ilta jälleen. Ja me palaamme huomenna. Mä nyt en tiedä kumpi noista ajoista, 21.30 vai 22, on sitten paikkansa pitävä, onko kumpikaan vielä varmistunut. Huomenna oli ne ranskalaiset. Joo, No, näillä näkymin, niin ainakin sanoin, että ne ei pysty ennen 10 aloittamaan. Että mä nyt vielä tässä yritän, että voitaisiin kuitenkin puolikypä aloittaa, mutta näillä näkymin 10:00, mutta mä ilmoittelen, kun saan vastauksen sieltä. Hyvä. Elikkä somet seuraukseen, niin tiedätte Twitterit, Instagramit, mitenkä ottelut alkaa huomenna. Ja Spartiates XM-sessia vastaasi huomenna kello 21.30 tai kello 22. Ei sinne nyt ole kuin puolen tunnin ero, mutta kuitenkin. Kiitos kaikille katsojille, kiitos Janille, onnittelut vielä voitosta ja palataan huomenna iltana siis jälleen näiden kattausten merkeissä. Eri turnauksessa kuitenkin, mutta sama peli. Se on kyllä sama juttu melkein. Hyvä. Hei, kiitos kaikille katsojille ja hyvää yötä. Kiitos. Moro.